Morjesta, murmelit. Tultiin Jonen kanssa mopoilla tänne. No mopot jäi tuolla. Näkyyhän ne tuolla. Kyllä ne siellä näkyy, jos tarkkaan katsoo. Kellosalmen sillalle ja tuohon noin. Tää on tällainen avattava silta. Jos me nyt nykästäis tosta narusta, mikä tossa tolpas on, niin toi silta aukee, että pääsee ne keppiveneet siitä ali. Ja puomit sulkeutuu ja... Ei mitään, tultiin tänne nautiskelemaan... Kesäpäivästä ja... Kohvit otetaan tästä näin ja... Katsos, tuolla on kalastajiakin, ne vetää vittu... Uistinta vissii. Oon mä tänne ajanut veneelläkin monta kertaa, mutta... Aha. Vene on seisonut saatana 4 vuotta tallissa, niin että... Poltetaanko tupakkipuoliksi? Kyllä se käy loistavasti. Joo. Mulla ei enää ole tupakkavehkeet taaskaan mukana. Kun en minä osaa nyt käsikäärääkä, satana... Hääräilemistä. Mitä täällä on loistavat maisemat. Siinkin aika tällainen makee potski. Se on toi Kelossi. Kelossi kahvila. Tuolla näkyy taas sitten, jos mentäis tosta sillan yli ja... Emme nyt mennä. Tuolla lukee kaapeli. Mutta tota noin... Tossa sillan alituskorkeasta on 3,5 metriä. Olen käynyt täällä omalla moottoriveneelläkin monesti tota noin... Lipasemassa kaljat tuolla noin. Silleen sopivasti ja... Nyt rupes aurinko paistaa. Mulla on vittu takin vetoketju saatane jumittunut. Siitä meni auto sillan yli, että heilahti. Mennäkään tää sätkää, silti kohta lentää varmaan purut tonne jokeen. Joo, se saattaa olla hyvin paljon mahdollista. 25 sekuntia on vielä kuvausaikaa. Nyt kuuluu kyllä moottoriveneen ääni. On mitään kuulu. Vittu tässä on 10 sekuntia. Siinä on jonkun hieno vene. Täällä, paras on hieno paikka ympäristöineen. Mutta nyt se on morjens.